Huvek tässä taas terve ja tervetuloa tämän tekniikka-videon pariin. Tässä videossa siis mä arvostelen tämän Wacom Intuos Pro Medium tabletin taikka piirtopöydän taikka tablet-piirtopöytä. Ja mä oon käyttänyt sitä paljon muun muassa kuvien ja videoiden editointiin ja sitten mä oon käyttänyt tuossa yhdessä reissussa mä käytin näin sitä kannettavalla ja sitten mä oon tehnyt muutenkin niinku suunnittelutöitä yhdelle firmalle musiikkivideota, kun suunniteltiin, niin mä käytin sitä vaan niinku, no matkalla mä käytin sitä näin, että tässä kannettavan päällä, niin tässä oli kätevä sitä välillä ottaa pois, jos tarvii tuolta näppäimistöä käyttää, mutta näin se on paljon parempi, jos vaan on tilaa, niin suinkin niin tässä vaan. Ja tämähän toimii Bluetoothilla sekä USB-johdolla. USB-johdollahan se on niinku varmempi toiminen ja niinku sille nopea toiminen. Että ennemmin suosittelen USB-johtoa, jos mahdollista, mutta onhan se näin niin kuin kannettavalla paljon siistimpi. Eli tämähän pitää täältä vallettaa päälle, pitää tuota virtanappia, tässä on touch modea ja helisinappia. Tosi tarkka, niin kuin iso resoluutio, että iso 8K-resoluutioisellekin näytölle tämä vielä passaa. Ja eli on niin kuin future proof. Tulevaisuuteen nähdenkin sillä lailla vielä hyvä. Ja mä tässä samalla anteeksi. Syön kauden omina paistosta isken tekemään tosi hyvää. Ja ehkä pääkanavalle tulossa tekemään sitä videota tuossa jossain vaiheessa. Ja mulla on lisäksi tässä teitä. Näin kun se on päällä, niin joo, nyt se itse asiassa toimii jo. Tää vaan tosiaan kun Bluetooth, niin se vähän välillä tulee sille hitaampaa se niin kuin liike. Et se tulee pienellä viiveellä helposti, mutta nyt toimii ihan hyvin, joskus ei niin hyvin. Pitää olla se tietokoneessa oleva Bluetooth, ja pitää olla aika hyvä. Kannettavissa se yleensä on niin kuin, ainakin tässäkin Dell XPS 15, kun tämä oli. Mulla on tästä video tällä kanavalla, arvosteluvideo tästä kannettavasta. Se mulla on niin kuin yrityksen työkäytös. Tämä on hyvä tässä käyttää, mähän on siis vasuri. Ja tämän pystyy kääntämään toisinpäin. Ja sitten asetuksista tuolta ohjelmasta säätämään, kun täällä on oma ohjelma. Niin sieltä pystyy säätämään sitten nämä napit. Sieltä vaan säätää niin kuin vasemmalle puolelle ja näin, niin sitten oikeutta niin kuin oikealla näin se liikkuu oikeinpäin sitten tuo tämä kynälläkin toi hiiri sitten niin kuin. Ja tämähän on sillä lailla, että jos mä painan täältä tabletin vasenta yläkulmaa, hiiri painaa tabletin oikea yläkulmaa, että tällä voi niin kuin pomppaa paikasta paikkaan sillä lailla, että ei ole niin kuin hiiren liike, taikka tämä niin kuin esim. Kannettavan tämä touch bar tai touchpad, niin tämähän on niin kuin hiiri jää samalle paikalle, mihinkä se on viimeksi jäänyt, kun sä liikutat vaikka täältä, niin se ei liiku sieltä, vaan se niin kuin täältä saa niin kuin, tää on tosi hyvä justiinsa, mä oon tehnyt videoille varmaan tällekin pikkukuvahan kirjoittanut sitten tällä, se on tosi mukava Photoshopilla niin kuin videoihinkin kirjoittaa sillä lailla, että mustaan taustaan valkoisella, sitten Adobe Premiere Prossa laittaa sen niin kuin, että screen, tuo sen siihen päälle ja laittaa tämä blending mode, niin sillä saa tuotua sitten sen. Ja sitten voi totta kai myös esimerkiksi OBS:llä videoida sitä Photoshopin piirtoa siinä, niin sitten se voi tuoda niin kuin videona. Voin tuoda tähän vaikka esimerkin semmoisen. Ja tällaista kaiken näköistä pystyy tekemään. Tässä on näitä tosiaan näitä nappeja, niin mä oon laittanut tänne oikealla alalla, tässä on niin kuin Ctrl Shift. Sitten mulla on tuolla altti ja sitten tosta on toki zoom ja rullaus ja mä oon vaihtanut tähän tämän pään, näitä päitä pystyy vaihtamaan. Se homma toimii ihan vaan niin kuin näin tästä. Noin aukaastahan se siitä ja tää se irti. Sitten sieltä tulee tommonen prikkakin. Sitten täällä on tää toinen pää ja täällä on ohjeekin. Laitetaan tuo pää siihen ja vähän väännetään. Näin siitä lähti se pää. Ne on tämmösiä. Ne on niinku tämmösiä nuo päät, mitä niihin siihen voi niinku vaihtaa. Ja täällä oli muun muassa vähän ohjetta tuohon. Ja sitten tämä saa aukastua. Näin. Ja täällä on sitten lisää näitä päitä. Että mä itse koitin, tää on vähän niinku toi niinku aivan eri tuntunen tämä, mikä mulla on nyt toi vaaleampi. Mä en oikein tiedä, mitä oikein niissä on erinäköisiä eroja sillä lailla. Mä ainakin tykkään nyt tästä paljon enemmän, mikä mulla on, niin kuin siinä nyt on tuo pää. Ja sitten kun se laitetaan tänne, niin se vaan painetaan siitä tuonne ja
Sitten laitetaan tämä prikka sinne. Ja ruuvataan tämä sinne vielä varmistukseksi. Noin, ja kiristetään siihen. Ja se on vaihdettu. Ja nyt on sitten, tämä luo vähän niin kuin ehkä semmoista, niin kuin, enemmän semmoista tunnetta kuin paperille piirtäisi tällä päällä. Ja sitten tähän on nostettavissa joku semmoinen niin kuin paperitausta tavallaan tähän, että saa vielä tämän pohjankin vielä paperin tuntuisemmaksi. Mutta niin kuin, mä tykkään tästä näin. Ja tähänhän on tullut vähän tällaisia niin kuin jälkiä, että tähän on tätä on käytetty. Ne saa vissiin siitä niin kuin, kyllä niin kuin pois puhdistettua ja näin mä en olisi yrittänyt. Mutta riippuu sitten, kun siihen alkaa tulla enemmän, niin kun käytettynä ostaus on enemmän käytetty, niin kyllähän sen huomaa, mutta sen ei pitäisi vaikuttaa käyttöön, kun se vaan niin kuin puhdistaa tarpeeksi usein. Ja minä nautin nyt tästä välillä teehetkestä ja syön tätä omenahyväskeä. No juu, omenahyväsket on nyt sitten syötynä. Mutta tämän piti olla tämän arvostelu tosiaan. Mä oon nyt vaan kertonut, mitä kaikkea tästä löytyy. Ja tosiaan tästä saa samanlaisen moden tästä klipsu päälle. Niin nyt siinä on sama mode kuin tästä liikuttaa, niin tästä saa sormella. Niin se on vaan niinku iso touchpad. Ja saa yhtä lailla zoomailtua ja kaikkea muuta kuin tästäkin. Että mulla on ollut yli pari viikkoa tämä käytössä. Niin oikein käytös. Ja mähän on itse ostanut tämän ja mä voin laittaa linkkiä kuvaukseen, mistä saa, ja sitten saa sieltä tarkempia tietoja, kun mä nyt en muista kaikkia tämän pikselimääriä ja tällaisia, niin voitte katsoa sitten sieltä ja totta kai halutessani myös ostaa. Että mähän aluksi kattelin Wacomin Intuos Draw vai Art-sarjaa, joo. Mutta tämä on nyt vissiin aika paljon uudempi. Tässä on paljon, tää on niin kuin paljon tarkempi ja tässä on muistaakseni tää kynä on uudempaa mallia ja tämä on hyvä ja tähänkin saa tosiaan, tässä on näitä eri nappaimia. Mulla on niinku justiinsa videoiden editointia varten mä käytän, niin tosta saa niinku spacein, eli se laittaa playlle pyörimään ja niin tähän saa säädettyä eri ohjelmille eri. Ja sitten täällä kynän toisessa päässä, täällä voi niinku esim. Photoshopissa, niin voi sitten pyyhkiä, että jos vaikka piirtelee oikein, niin mä en osaa oikein vielä, mä en ole vieläkään oikein hyvä piirtämään, en tosiaankaan. Niin saa sitten, kun piirtelee näin menemähän, niin saa sitten kääntää kynää ja sitten kummittaa pois. Ja niin kuin silleen, että siis jos on vähäkään teillä niin kuin tällaista taiteellista, tykkäätte piirtämisestä ja näin, niin mä suosittelen kyllä piirtopöytää ja Wacomin tuotteita. Mun mielestä tuo pitäisi lausua Wacom, mutta Wacomhan se niin kuin lukee. Niin kyllä täytyy sanoa, että kun pelkkä tämä kynäkin, niin kuin jos ostaisi, niin kuin vaikka Arttiin haluaa päivittää tämän kynän, kun muistaakseni siinä on se toinen, niin tämä kynäkin maksat yli parisataa. Että siis tämä on siis tosi hyvä setti. Siis mun mielestä hintaiseksensäkin, kun tästähän on siis, yleensä kannattaa ostaa se medium, kun on small, medium ja large. Tämä medium on semmoinen sopivan kokoinen niin kuin lähes kaikille näytöille sillä lailla, että sitten sehän on vähän niin kuin näyttökoon mukaan niin kuin ostetaan ja sitten, että kuinka kaukana ollaan näytöstä ja niin kuin näin. Niin tämä on semmoinen niin kuin tuttu kokokin monelle muutenkin, niin kuin jos vertaa vaikka A4, niin no, tämä on vähän pienempi, mutta ei paljon ja sillä lailla, että tosiaan saa ostettua se paperipohjasysteemiä ja näin, mutta mä en tiedä, onko se kuinka hyvä sitten näin niin kuin digitaalisen. Mutta siis joka tapauksessa opetteluun meni aikaa, niin kuin, että miten tätä nyt niin kuin käytetään, kun tää pomppii tälleen, että kun ei ole tottunut, että tällä saa pomppittua tälleen. Jos mä vaikka täällä editoin vaikka jotain ja otan täältä vaikka jotain materiaalia ja näin, niin mä menen silleen, että mä menen tällä lähellä tätä pintaa, niin sitten se hiiri liikkuu koneellakin sillä lailla. Ja sitten jos pitää vaikka toiseen paikkaan, niin mä voin vähän hypätä, mutta aika vähän mä teen sitä hyppimistä. Mä menen tässä niin kuin lähellä, niin kun menee kynällä lähellä pintaa, voi toki niin kuin, itse asiassa jos sä piirrät, niin jos niin kuin painaa, niin sehän on niin kuin left-klikki. Eli justiinsa siihen piirtämiseen kuitenkin sovellettu. Ja sitä right-klikki on, että jos pitää pohjassa, niin kuin vaikka tuosta pidän pohjassa, niin nyt siihen tulee niinku right-klikki. Tai sitten alun perin se on ohjelmoitu, mä en muista kumpaan nappiin, mutta mä oon ottanut sen pois. Ja mulla on siinäkin nyt niinku left-klikki.
näitä left-clickkejä kyllä olisin käyttänyt, mutta mun mielestä tässä oli right-clickki. Nämä hiiren napit toimii vain, jos hiiri on tässä niin kuin tavallaan yhteydessä. Tämä kynä on vain niin kuin yhteydessä. Ja mun käsittääkseni siis tässä kynässä ei pitäisi olla minkäännäköistä, mä en ole ainakaan ikään ladannut, että tää saa niin kuin virran kautta sähkön suoraan tästä tabletilta. Ja tablettihan latautuu, mun käsittääkseni se jotenkin latautuu tässä Bluetooth-yhteydenkin avulla, en ole ihan varma. Kun tämä on tässä lähellä, niin siitä sitten vasta toimii niin kuin nämä lapit tässä. Niin esim. Kun editoi videota ja haluaa playa, mä sitten paljolti on vaan näin niin kuin vaan semmoinen kerran, että saa niin kuin paljon rennommin editoitua. Niin ja sitten totta kai mä käytän, niin kuin mä laitan tähän esimerkkiä, kuinka mä hoidan touhuja. Mutta mä käytän totta kai myös siis toista kättäkin. Niin mä hiirellä, tai siis mä tällä kynällä mä sanon tätä koko ajan hiireksi. Koska tuolla liikkuu niin kuin hiiri osoitin. Kun mä painoin sitä spacea, niin se pitää olla tähän niin kuin kosketus etäisyydellä, eli se pitää olla yhteydessä tämä kynä tähän tablettiin. Ja siinä on, mä en tiedä saako sitä säädettyä, mutta se etäisyys on jotakuinkin. Ai sen saa muuten näinkin, että se niinku saa piirrettyä tavallaan saa. Joo. Aivan, koska se on täällä. Tässä kynässä on tämä, niin kuin, tämä kosketustouhu. Tässä tabletin pinnassahan ei ole niin kuin, mitään erikoisempia touhuja. Se on vaan niin kuin, tavallaan niin kuin tämä. Mutta se on tämä kynä, mikä on, tai no kai tässäkin nyt sillä lailla niin kuin, on juttuja. Mutta se on tämä kynä, joka päättää. Niin kuin, että mä voin tässä, kun se on oikealla etäisyydellä, jos kynällä painaa johonkin vaikka tuohon, niin mä painelen tältä hiiren niin kuin, täällä saa piirrettyä vaikka tavallaan se on mun käteen. Sillä ei ole väliä tavallaan, sä voit pistää tähän päälle vaikka paperin. Niin sittenhän sä saat sitä niin oikean paperin, niin sä saat tästä paperin tuntua. Mutta kuinka sä saat sen paperin siihen, että se ei tee niin kuin, tuhoa tähän, että sä saat sen niin kuin, liimattua tähän jotenkin tai jotain. Mutta omalla vastuulla voitte koittaa sitten kuinka se paperi siitä kuluu, että kuinka usein se pitää niin kuin, vaihtaa sitten kun sä käytät. Mutta tollasia erilaisia tapoja sillä lailla pystyy käyttämään, että aivan mielenkiintoista. Nyt vasta sen hokasin tässä, kun mä vähän koittelin, niin kun sai tästä vaan niinku saa niinku piirrettyä tästä niinku saa käytettyä tavallaan se sitten niinku paremmin mallina näin, että saa tehtyä tästä vaikka ympyrän näin sitten ja pystyy niinku samalla lailla tavalla kuin paperille piirtämään, niin se on tosi jees. Aina oppii uutta ja mä oon tosi vähän harrastan tätä piirtämistä enemmän. Mä vaan editoin ja siis nimenomaan editoin tällä touhulla. Että muuten mä sitten käytän pelaamiseenkin kuitenkin hiirtä. Että ei tää sovellu sillä lailla pelaamiseen kuitenkaan. Pistäkää ihmeessä hei kommentteihin, jos teillä on jotain kysyttävää. Tästä mä mielelläni vastaan. Tää ei ole mitenkään yhteistyössä toteutettu muuten. Jos ei se ole tullut ennemmin selville, koska sehän pitää videon alussa joka tapauksessa ilmoittaa, jos se on. Mä vastailen mielelläni ja tosiaan mä puhuin jo jotain näistä napeista, nämä on täysin kustomoitavissa. Et sitten mulla on myös videon niinku leikkaamiseen, mulla on tossa niinku Z ja X, jotka mä oon niinku ohjelmoinut Premiere Prossa, että toinen niinku leikkaa ja toinen sitten niinku ripple deleittää siitä sen edellisen ja sillä lailla, että mä saan tosi hyvin tällä jo pelkästään tällä tabletilla näin tässä editoitua menemään. Et se on, niinku, se on tosi hyvä juttu, kun tässä on näitä nappeja hyvä määrä. Et oikein tätä vähempää mä en näitä nappeja suosittelisi, jos editointihin haluaa. Jos piirtämiseen, niin varmaan se Wacom Intuos Draw on jo aivan hyvä, jos ei ole mitään 4K-näyttöä. Niin mä veikkaan, että se on jo aivan niinku, tosikin hyvä, että hintalaatusuhde varmastikin tosi hyvä, mutta sitten just niin, kun editointiin ja piirtämiseen, tämä on toki sitten vähän vielä tarkempi. Mä en ole vertailu, niin mä en tiedä kuinka paljon tarkempi sillä lailla. Mutta on parempia, ehdottomasti voin suositella tätä kaikille, jotka haluaa editointiin tämmöistä lisää tarkkuutta. Ja sitten tosiaan voi just niin, vähän kirjoittaa niihin videoihin ja kuvihin, voi tehdä allekirjoituksia ja nimikirjoituksia. Ja tosiaan, tässä on muuten semmonenkin, että kun tässä saa painettua aika kovaakin, niin joskus se vaan kannattaa painaa aika kovaa, kun siis tämä sallii kyllä kovaa painamisen. Mä aluksi pelkäsin paljon, että ei tähän uskaltanut paljon painaa, mutta siis kyllä tähän voi painaa kovaakin, ettei siinä mitään.
Mutta arvosanaksi, kun pitää kuitenkin antaa arvosana, kun tähän nyt on tämmöinen arvostelu niin kuin pidemmän ajan käytön jälkeen, niin no mä sanon tälle arvosanaksi 4,5/5. Että siis mitä mä toivoisin tästä lisää, niin tähän saisi jotenkin sen paperin tunnon valmiiksi suoraan niin kuin paketissa, koska moni on kuitenkin tottunut alun perin ainakin vielä meikäläisenkin ikäisistä piirtämään paperille. Niin kun sais sen vanhan tutun paperin tunnon siihen vielä lisää niin kuin paremmin kaupan päälle. Et jos on vaikka tulisi kaupan päälle se paperisysteemi, niin mä tykkäsin vielä enemmän. Tämä pinta on toki sillä lailla nyt etenkin kun on vaihtanut tämän pään, niin se on jees. Mä toivon silti vielä enemmän paperin tuntua, mutta se on vielä enemmän vaativaan totuttelua, vaikka mulla on ollut jo pari viikkoa. Oma sille ei ole hyvin tottunut omasta mielestä. Mutta vieläkin voisi enemmän. Mutta hei, meitsi kiittää ja kuittaa. Paa ihmeessä kommentti alle, mitä tuumaa tällaisesta piirtopöytätouhusta. Tarvisitko sinä tällaista ja mitä sä sillä tekisit? Mulla ei siis ole kiveä veitä, mutta mä haluan vaan kuulla, että mitä sä sillä tekisit. Tykkääksä piirtää, editoida? Onko sulla jotain ideoita? Pitäisikö muueksi pelaa pelikanavalle, tehdä joku spessu, pelata jotain sopivaa peliä, mitä pystyisi pelaamahan tällä? Ei siis mitään FPS-pelejä. Ja näin, pistä hei kommentti alle. Me nähdään ensi videossa, missä ikinä nähdäänkään. Se olisi moikka moi, moi moi, morjes, piu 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 piu.